Marins murmeli, punaista näyttää, eli nauhoittaa. Oota se ruvennut nyt sellaiseen hommaan. Vittu, mulla on taas myökiä. Kalsarilta ei ollut, mutta hävittis ihan YouTubeen laittaa tuossa annoit. Satanen. Tän ihan samahan se tietysti on. Niin, tuo on noin noita levivaloja. Voi vittu, mä hävitin puuko. Siis tonnit. Siis missä ne voi olla? Takataskassa. Mitäs sinne on? Niin monta ne äsken esiin jo. Mä en tiedä sitä videootin. Täällä on vittu tänne lamppua ja tänne kantaa ja minä epätoivoisesti yritän pyörittää sinne uutta polvinta. Taas tää vanha kautta tää helvettiin. Se on joskus mennyt lasi rikki. Nää ledilamput. Ledilamputtiin tota noin 470 lumen, niin 7 wattia vaan. Pidetään se tää. Tuonne kerrolle päin, niin me ei tarvittu palona. Tuot koulutaita valaista käyttää. Ei vittu, nyt on jo kaksi. Vittu on kirkkain ollut, tai siis helvetin valovoima siihen on pienellä lattimäärällä. Tuonne mä heitän ton. Heitän, jos olohuoneeseen päin, niin tollasen tyrä oli aika satanan kallis investointi. Levilamput ovat niin kuin päivää. Mä oon vaihtanut jo muutaman paikkaa. Kiitettyön. Mä oon kastunut pois se putki. Valaisin ja siellä on täällä myös makuu. No ja nyt makuuhuoneessa valoja koskaan tarvii. Sekä täälläkin on poltti mun kantaa. No ei. Kyllähän näitä tietysti näin kesäluun laitella, kun on taas sen tyyhin siististi. Siististi. Sanotaan toi. No, missä näppärä on, mutta on joulusasetus tuo. Joo. Saatana häikäsen. Tuossa näyttää lipastu, tuo ei. Isompi vatti, niin myös toi polkkariin näyttävä. Ei tarvitse olla niin isokaa, koska siellä on taas omat, siellä on se halogeeni ja sinne laitetaan myös ledipoutin. Jaha! En tiedä, minä olen viettänyt tässä rauhallista päivää, että minä tiedän. Kyllä minä päivän ajoistakin seurasin, että se päivistä, että parasikolainen Hanna Mertsalmi, niin johti B-luokkaa. Se on vitu hyvä. Mä en oikein tiedä, onko se niin se on miesten B-luokas. Voi vittu. Johti siihen mennyt. Kyllä jätkät, kyllä Jonne heillä sanon, että ajakaa päivisiä, puhukaa sitten jotain ajamisesta. Ei mitään aina sakset, no, sopii, tämän sopii ihan noin raskikseen tietysti. Ei muuta. Päätä raportin tähän. Se on morjens.